Laajassa erämaassa paholainen tarkkaili miestä tarkasti. Mies oli Jeesus, joka oli Pyhän Hengen johdattamana erämaassa ja paastonut 40 päivää. Paholainen ajatteli hetken olevan täydellinen Jeesuksen kiusaamiseen. Oletko sinä Jumalan poika? Muuta nämä kivet leiväksi. Jeesus vastasi epäröimättä. Ihminen ei elä pelkästä leivästä, vaan Jumalan sanasta. Paholaisen itsevarma ilme jähmettyi hetkeksi. Sitten paholainen vaihtoi paikkaa ja vei Jeesuksen temppelin korkeimmalle kohdalle. Hän kiusasi Jeesusta uudelleen ja sanoi: Jos todella olet Jumalan poika, hyppää täältä alas. Katsotaan, suojeleeko Jumala sinua. Jeesus vastasi jälleen rauhallisesti. Älä pane Herraa, Jumalaasi, koetukselle. Tämän kuultuaan paholainen suuttui ja esitti viimeisen kiusauksensa. Hän näytti Jeesukselle kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston ja sanoi: Jos kumarrat minua, annan sinulle kaiken tämän. Silloin Jeesus vastasi päättäväisemmin kuin koskaan: Mene pois, saatana. Vain Jumalaa tulee palvoa. Kun viimeinenkin koetus epäonnistui, paholainen ymmärsi hävinneensä ja poistui paikalta. Monien kiusausten keskelläkin Jeesus pysyi Jumalan sanassa loppuun asti. Eläkäämme mekin tänään niin, että voitamme Jumalan sanan kautta.